Tammimarkkinoille tänään menossa. Joo. Mitenkö on tämä viikonloppu nyt mennyt? Näkö tässä mitä? Huomenna töihin. Oi oi, mulla on kyllä ihan vapaanta nämä viikonloput. Eilen kävin tuossa isän kanssa kalpan pelissä ja eihän se kalpani pärjännyt yhtään jukureille. Hävisivät taas. No, oliko neljäs peliputke? Mitä sinä Henna sitä markkinoilta hallut? Mitä, älä istu mun puhelimen. No mitä sä pidät sitä tolleen huonosti? Rinkeliä. Viipurin rinkeliä. Mä eilen kävin siellä jo, ja siellä oli 4 vai 5 rinkelikojua. Kaikissa samat rinkelit. No, eri valmistajia. Ei oo. On. Tänään sitten käydään tuolla... On niitä presidenttiehokkaiden puolueiden telttoja, niin käydään Hennan kanssa testaa kaikki mehut. Ja sitten on Kupsi Ilves, mennään katsoa lippumäkeä, liikakappia. Sinä menet, minä en. Kyllä säkin voit tulla. En minä lähde. Sanotaan Popovitsille terveisiä. No sano. Anton Popovitsille terveisiä. Täällä on tammimarkkinat käynnissä ja happeningit parhaimmilla. Mitä se Henna haluais ekana kahto? Pölypussia ja vaatetta on. Se on kyllä totta, mutta on tää kuitenkin tammimarkkinat aina erilainen. No, että kun tää on täällä Kuopiossa, niin tää on vähän sit erilainen. Siinä on huopikkaita ja koria tuossa. Hennan kanssa saatiin jo tämmöset tikkarit tuolla on tuo. Pyydettiin STP-mehulle. Ei kun käyt vaan mehu ottaa, ei siellä. Sanot, että oot jo äänestänyt. Mä otin tämmöseen Omar-kartin. Henna ei oikein tykännyt KD:n mehusta, kun on niin polttavan kuuma. Varovasti juot sitä. Kyllä mulla ihan. Ja oli niillä jaffa keksiä ja karkki. Et ihan ok silleen. Ei mitkään kattavat, mutta sille ihan ok oli nyt tää KD. Musta ihan ok. Me käydään Hennan kanssa läpi nää kaikki teltat. No joo, siis tiiän. No jos ne on keittänyt Funlight-mehua siinä, tai lämmittänyt jotenkin. Mikä arvosana KD-tarjoilut? Mikä me aste? No jos on vaikka 10, mä antaisin ehkä sellaisen 6. Tossa on aika paljon porukkaa tossa vasemmista, niin meidän pitää katsoa, että miten me päästään sit siihen menemään ilman, että me rynnitään. Tää ei oo niin kuumaa, tää on vasemmisto mehu. Sit sain todella hienon tollasen avaimen perään. Ne ei saakka tuot markkinoitten aikaan kahvia tarjoilla noissa teltoissa. Niillä on pakko olla mehua, koska muuten kahvimyyjät tai nämä toriyrittäjät menettäis tuloa ja niin ne sanoo silleen. Joo, ihan hyvä tää vasemmistonkin. Tää ei oo niin kuuma. Voinko mä maistaa sitä? Joo. No niin, Henna testaa kummalla. Ainakin noilla on hienompi muki tuolla vasemmistolla. Noilla on oma puolueen muki. KD:llä oli vähän tollanen. Mutta aika samaan makuneisia. Ai on. Minusta ihan. No mut oli niillä hieno tää avainnauha, niin kuitenkin sitten. Sä, haluatko sinäkin tämmösen vähän tasa-arvoisemman nauhan? Okei. Okay. Itse kyllä ihan tykkää. Mulla on kyllä aika paljon nauhoja, mutta nää hajoo vähän väliin, niin ei. Mut 7. Mut 7. Mitä? Et en voi sanoa noihin mitään sanoa. Okay, minulla on kyllä niin ihan hyvin, hyvät keskustelut vihreiden kanssa. Hyvät luomumehut oli siellä. Ja siinä on. Oli kyllä ja hyvät marjannet. Siellä on Stubilla. Tuolla onkin mehua. Tulee kauhea kushätä, kun kaikki mehut juo. Näillä on vaan mehua ja heijastimia.
Suomalaisilla on kyllä niin ankeen näköinen. Oli kyllä hyvät välipalakeet. Mitä? Hyvin ankeen näköinen. Ho, vähän on kyllä. On niillä tommonen kangaskassi. Henna lähti karkuun, kun mä jäin poliittisia juttuja höpöttämään siihen STP ja keskustan kanssa. STP:llä oli ihan hyvät mehut ja heijastimet ja puurot. Nyt sitten nostamaan käteistä, että saa kalakukon 15 eurolla. Mitä? Joo. Onko kiva tammimarkkinat? Minä en ole kerinnyt edes kojuja kiertää, kun minä olen tässä politiikkaa huostana näille puolueiden kanssa. No, sulla oli joku niin juttu nenässä. Häh? Sulla oli jotain nenässä. Ei oo. Kympillä sain 6 noita leipomotuotteita, se myi pois niitä, niin lihapiirakkata ja viineriä otin. Tuolla olisi noita vaatteita vähän tuiskuttaa. Joo, silloin oli hauska piirrellä värikynillä. Kyllä. Keskustalla oli aika hyvät tarjoilut, se onnenpyörä, siitä lakritsi. Toinen vaihtoehto olisi ollut makkara, sitten mehua sai sieltä ja en osaa päättää mikä on paras poliittinen piste, mutta ihan hyvät tammimarkkinat. Täällä kyllä on tämmöistä vanhan ajan meininkiä eikä mitään hypermarkettiketjuja. Aito nokipannu kahvi, Ponssen kone. Onpas hyvä nokipannu kahvia. Oi, tuolla on tommonen lumilauta. Mä haluaisin hänä ostaa sen. Ja mitä sinä sillä ajattelit? No, kävisin laskemassa. Niin, montako kertaa oot laskenut elämässä? No, en mä nyt, kun ei mulla oo lauta, niin en mä oo laskenut, mut jos mulla ois, niin kävisin mä totta kai nyt silloin. Siinä Antikalassa hito on hyvä laske tommosella. Joo. Henna himoitsee jotain 1,1 kilon karkkiämpäriä. Tää mä löydän. Missä se oli? Jaahas. Mä oon sitä käynyt nyt 2 kertaa jo kattelee. Jaahas. Ja nyt sorrut mun kanssa. No ei noin musta kovii erikoisilta näytä. Terve! Nyt ollaan tammimarkkinoilta selvitty ja kyllä mun mielestä niinku paras mehu oli vihreillä, koska se oli kuitenkin itse tehty mehu. On se nyt parempaa kuin kaupallinen. Saatiin katsoa tällainen todella hienon värinen kaulanauha vasemmistolta. Keskustalta saatiin tämmönen maukas lakritsi, vasemmistolta kynää, näitäkin on hirveesti. Sitten SDP:ltä saatiin tikkari ja tämmönen todella hieno juttatarra, mikä liimataan Henna autoon. Sitten täällä on Henna ostokset. Saa nähdä, uskaltaako videolla näyttää, kun mä en tiedä mitä täällä on. Tämmönen rinkeli, tää on sieltä torilta, todella herkullinen. Mä sanoin Hennalle, että olisit ostanut ne 3, kun olis saanut tarjoushinta. Karkkia on mennyt näköjään ostamaan. Se ei yllätä. No nää on tyylisiä, nää on perusarkijuttuja. On hiiva ja kananmunnaa, jauhelihaa, jogurtti. Okei, täällä on sit mun ostokset. Nää on vähän jännittävämmät. Mä itekään nää muista. Joo, mä ostin näitä paistopistetuotteita. Se sanoo, että 10 eurolla saat siitä vitriinistä ottaa mitä vaan. Hirmu hyvä diili. Mulla on viineriä. Siis 10 nää kaikki. Mä voin nyt ottaa väliaikaisesti pois pussista, niin näkee. Tuun vaan tuumaa tänne. Viineriä. 2 lihistä. Isoja lihiksiä. Ai niin, sit mä otin hei tällaista.
tämmöstä piirasta. 10 eurolla nää kaikki. Tosi hyvät diilit. Se myi vaan pois varastoon. Olis varmaan voinut enempikin ostoa. Pyytää siihen. Vähän neuvotellaan diiliä. Ei mitään, eiköhän noissa ole jo ihan syömistä. Sitten on täällä todellinen herkku. Mut Henna ei tykkää, se ei ole niin savolainen kuin minä. Irene Partasee. Porokukko. 15 euroa oli tää tarjouksessa. Tää on normisti joku 33 euroa, niin 15 euroa. Tää on jäine, tää pitää lämmittää vielä. Niin. Sellaiset markkinaostokset. Sitten lähee Kupsi Ilves liigamatsia kattoo lippumäkkeen ja tämmöset markkinapäivät. No niin, unohtu esitellä tästä SDP:n tämmöstä puuroa. Jutta puuro, tästä saa hyvää aamiaisen sitten tuossa maanantaille. Joo, tässä on Alexander Stubi eväs keksiki. Tämäkin totta kai pitää tasapuolisesti esitellä. Mutta siinä perussuomalaisten teltalla minä en uskaltanut käydä, kun siinä oli niin nyrpeen näköisiä ne kojuun pitäjät. Oli niillä jotain kangaskestokassia, minä mietin, että olisi ottanut, mutta en uskaltanut. Että. Mut joo, ihan hyvät tarjoulut sitten kuitenkin, mutta ehkä se vihreitten mehu sitten kuitenkin oli se paras. Sitten lähdee Kupsi Ilves liigamatsia kattoo lippumäkkeen ja tämmöiset markkinapäivät. Toivottavasti tykkäsitte tästä markkinavideosta.